nyt on aika käynnistää uusi ohjelmaosio. Testataan ainakin, että miten tämä hei, miten tämä vörkkii. Katsotaan, tässä on toiveena, että täällä ehkä ihmiset saisivat, jos se nyt mitään seuraa niin kuin löydä, niin ainakin saa äänensä kuuluviin. Se on aina mukavaa. Pistä vähän tunnelmaa. Kupido kaksiko. Joo, pistetään tosta vaikka. Eikö tää hyvä? Joo, tää on hyvä. Tää on hyvä. Tää on hyvä. Okei. Mut jotenkin ehkä mä toivoisin tähän vielä jotain semmoista pientä. Jotain pientä. Pientä ekstra maustetta Jotain niinku vaikka tällaista. Jotain tällaista. Jotain tällaista. No ei tähän käy oikein kivasti. Eks tää on ihan jees. Joo. Tää on hyvä mauste. Tää on tullut näitä ehdotuksia. Esimerkiksi vaikka Okei, tervetuloa. Esittele ihan, mihin ihmiset ovat viestiä laittaneet. No hei, ihmiset ovat laittaneet Kupido kaksikon nahkatuoleille. Ai. Viestiä täältä nahkatuolilta. Operoimme rakkauden satamiin erilaisia aluksia, jotka toivottavasti seilaavat rakkauden tuulissa turvallisesti. Sinä olet Amor ja minä olen Eros. Oletko sinä Eros? Minä olen Eros. Mä muistan, että sun nimi oli vaan Matti, mutta vielä kahviossa sä sanoit sun nimeksi Matti, mitä helvettiä. Kreikkalainen vastine sinulle. No niin. No niin. Täällä muun muassa nainen, joo. 21-vuotias Oulusta, selvä. Etsii seuraa naisista. Hakusessa olisi puhelias ja huumorintajuinen nainen. Okei. Onko siellä joku, joka osaa huuliaan pärisyttää niin ylhäältä kuin alhaalta ja on sillä tapaa sopiva puhelias? Tietenkin olisi kiva, jos olisitte about samalta elinalueelta. Kyllä vain. Ja pistäkäähän viestiä sitten tulemaan, jos nämä joku kiinnostaa. Seuraavaksi. No aina tullaan. 42-vuotias nainen, jolla ei ole joditabletteja. Ai, mitä et minun kanssani tarvii. Mutta jos omasta taskusta löytyy, niin otan mukaan. Toimin virkamiehenä ja tykkään Exceleistä. En nipota, mutta en osaa relatakaan. Meren rannalle voisin lähteä kävelylle ja katselemaan rakennustyömaita. Yhteydenottoja odottaen. Siinä oli kivaa spesifiä tekemistä. Jokainenhan meistä tietää, että silloin kun nainen on siinä iässä, ettei tarvi joditabletteja enää, niin hän tietää mitä haluaa. Ai. No sitten täällä on Samuli. No? 22-vuotias. Kiaro savolainen. Etsin täältä talvelle mukavaa tyttöä, jotta ei olisi niin helvetin yksinäistä, eikä tarvitsisi pyöriä Pablo Escobarina himassa. Okay. Onko Samuilla siis huumeongelma? Vai virtahepoja kotona? En tiedä, mutta olisi kiva, jos Mimmi tykkäisi extempore jutuista. Okay. Ja olisi urheilullinen. No hei. Jos ei täältä löydy, niin pitää googlettaa, miten kadota maapallolta 6 päivässä. Älä Samuli, älä katoa mihinkään, saattaa olla, että pian on kuule Pablo Escobarilla rouva Escobar kämpillä. Seuraavaksi 31-vuotias blondi nainen Helsingistä hakee tosi tarkoituksella vakituista halijaa, kuuntelijaa, kannustajaa, reissukaveria, treenisempparia ja naurattajaa. Nyt oli vähän liikaa. Ei yhdestä tyypistä noin paljon hyviä puolia voi löytyä. Valitettavasti noin montaa ei löydy. Sytyn miehestä, joka on avoin, fiksu, huomaavainen, päämäärätietoinen ja hyvä suutelemaan. Ui. Asioita, mistä tykkään. Hyvä ruoka, vinyylilevyt, keltainen väri, parempi olut, kirpeät viinikumit, halit ja pusut, viherkasvit ja reissaaminen. Oi. No niin, joku hyvä limoamaan olema. Joku,
avoin, fiksu, huomaavainen ja päämäärätietoinen äijä Helsingistä, niin nyt kannattaisi laittaa viestiä. Mä veikkaan, että tässä vaikeinta on löytää hyvä halaja ja pussaja, joka on myös keltainen. Muuten kaikki kuulosti oikein hyvältä. Totta. Mutta totta. Vähän vaikea ehkä löytää keltainen ihminen. Seuranhakuilmoitus. 20 vuotta. Mitä? Tai täällä on Etelä-Karjalan paikallinen juoppo laittanut tämmöisen ranskalaisilla viivoilla. Seuranhakuilmoitus. 20 asuntolaina korkokatolla. Sähköhinta kiinteä 5,15 senttiä kilowattitunti. Autossa tankki täynnä bensaa ja joditabletteja kaavissa. Ja ikää mittarissa varttisatanen. Varttisatanen. No niin, siinä on aika monen vonkale. Ai. Täällä on myös viestiä tullut Henriltä. Viki ja Köpi Show on paras paikka etsiä seuraa heti temppareiden jälkeen. No. Olen itse mies oletettu, jolla on pukeutumistyyli kuin Patrick Laineella ja jonka jutuista saa yhtä hyvin selvää kuin nykyisestä suomirapista. Mun mielestä tässä pitää ehdottomasti tehdä tarkennus, että onko se pukeutumistyyli Patrick Laine ennen NHL:ää vai NHL:n jälkeen. Se on totta. Koska se on muuttunut radikaalisti. Se on pakko. Sporttiset mimmit ottakee yhteyttä, mennään yhdessä urheilemaan eli pelaamaan frisbeegolf. Noniin, se kusi siihen. Voi, se kusi siihen. Siinä on kyllä paha paikka. Joku, jos joku näistä viesteistä herätti kiinnostuksen, niin laita ihmeessä viestiä, katsotaan jos saamme teidät yhdistettyä. Näin on. Ja sitten meillä näköjään taustakin loppu yllä. Se oli merkki siitä, että nyt on seuraa haettu. Se on merkki siitä, että seuraa haettu. Jos olet kiinnostunut, joku pisti viisarisi värähtämään, niin ole ihmeessä innokas. Ja laita viestiä, katsotaan. Ole jos... ihme. Se on meidän seuraahakuilmoituksemme, ohjelma-asiamme motto. Ole ihme. Kyllä. Katsotaan, jos saamme teidät yhdistettyä jollain tapaa. Jos viisarisi värähtää, olet ihme. Mä veikkaan, että kukaan ei varmasti halua löytää tätä kautta mitään muuta kuin... Olisi se hienoa kyllä sanoa, että... Olisi se hienoa kyllä sanoa, että ollaan saatettu joku ihmiset yhteen. Aivan Kari kanalanana tässä näin. Miten se voi olla nun vaikee? No se on vaikee nimi. Kari kanalana. Noin se menee. Kyllä. Niin Kari kanalana saa puhua. Niin olisi hienoa, että oltaisiin saatettu joku yhteen. Joo. Näin. Noniin. Jos joku oli semmonen, että kiinnostaisi, niin laita viestiä. Totuus on se, että ei kannata laittaa mitään viestiä, ei meitä yhdistetä kuitenkaan. Aika tuolla oli mallua tässä no, vielä. No tämähän kuule savut, niin pistetään yksi biisi soimaan. On sökli. Ai kun katsoin, mä panon väärää nappia. Nyt meni puhelimeen. Nythän tää meni puheluun, perhanen. Sori. Miksi sä laitat meidän puhelimeen? En mä tiedä. Miten me päästään tätä puhelimesta nyt helvettiin? Miksi sä laitat meidän puhelimeen? Mun piti laittaa tunnari tuosta soimaan. Tää menikin puheluun, mutta... Halo? No niin, jees, kiekko pysyy kuuntelemaan.
ja Köppi Show. Yle Areenassa suorana tiistaista torstaihin 1-3 tai silloin kun sulle sopii.